nyt on Mikkokin sitten kyyvissä. Tai me on Mikon kyyvissä, mentiin kiipeen Maarilla nyt. Jyväskylän ohi ajeltiin. Mitä Mickey Mouse? Tässä. Käy vähän Matin juttu sillä, että saahan taas syve vähemmän. Että niin kuunnellaan mitä sillä sanottavan, että todennäköisesti. Eiköhän tässä suurin piirtein aikataulussa mennä, mutta varaa ei ole kyllä ruveta hyvin lepäilemään. Katsotaan mitä guru siihen sanoo. Ja käydään päälle vähän Wolfilla vetämässä pikkasen selkää siinä, niin mustan makkaraa sekkaa sinne kaupunkilasta. Katsotaan miten se taas suupyöränä kahtovat, kun mennään ja viennettään tätä oikeata kieltä. Elikkä jos ei ole selväksi käynyt vielä, niin meillä on niinku sama valmentaja ja Halosen Matti. Ja jännä ollut huomata, miten kropat pelaa hyvinkin samalla tavalla. Että hyvin lähellä samoja kireyksiä ollaan Mikonkaan suurin piirtein tällä hetkellä. Toisella on tietysti rasvat vähän eri kohdassa kuin toisella ja muutenkin ollaan ihan eri puusta veistettyjä ja erimallisia ukkoja. Mutta niin tankkailu ja mitä muuta on ollut, niin hyvin samalla tavalla pelaa kropaat. Että saa nähdä. Näytetäänköhän samalta lavalla? Kummasta ei jää mitään jäljellä. Niin, se on kyllä kans varmaan yhteistä. Joo, ja sama niin sarjahan se on kans. Raskaas sen molemmat. Paino ei kerrota, se on salaisuus. Joo. No, mutta katsellaanpa tuossa Tampereella sitten enemmän, kunhan saadaan itsemme sinne hilattuun. Niin kuvaillaan vähän reeniä. Mitä nyt ikinä keksit? Jepaa. No niin, Tampereella ollaan. Odotellaan tässä pääsyy. Maijala Heikki taitaa nyt olla tuolla sisässä, niin tultiin kahville. Vakio paikka. Mikäs tää? New York. Coffee shop. Vakiopaikka sen takia, kun Matin toimisto on tuossa vieressä ovessa ja hissillä viidettä kerroksi, niin ei tarvitse kävellä liian. Eli hakkolla. Ei ole varaa poltella. Ei kärsi nyt yhtä poltella. Joo, arpetaan kahvit tässä ja käy vaan kuuntelemassa tuomio. Syyänkö kotimatkalla en näe mitään? Ei varmaan syy. No niin, nyt tultiin Matin luonto ja tuomiot oli kovia. Puolet ruuista pois ja joka päivälle pari aeropista lisää. Ja kehotti niin harkehtamaan vielä, että kannattaa mennä kisaat. Joo, vähän silleen mietitään nyt tässä. Mennäänkö reenille ollenkaan? No ei vaan, oltiin niin saatanan kireitä, että myöhän syödä vieläkin. Täällä jos jonkun ääni kuuluu tänne tullessa, niin se on tuo Iini. No, pohkeille otetaan triplasarja. Aasinostoja tässä. Nyt päästään 10 korstoon. Siitä sitten pohjakkoneen istuen. Ottamaan pohkeeseen. Ja siitä sitten viimeinen liike vielä.
Menikö pohkeis? Joo, vähän meni. Silloin kun joku lihas on semmoinen susipaska, niin kun meikäläisellä pohkeet, niin pitäis näyttää se hermostusta menneen just sinne, minne pitää. Nytkin mennään pikkasen käännellä aina, että väsyy täältä ulkosivulta ensin. Meni. Yrittää vaan ehtiä, että se mahdollisimman paljon menisi sinne. Ukkovarpaan puolelle painopehtis. Niin, joo. Joskus vaan se on löydettävä oikeat laitteet ja oikeat kulmat. Eikä rohmi niitä paikkoja. Sitten kun se hermotus toimii, niin sit se sitä kärsillisetä paikkoja. Ei ne sitä vittu mihinkään keitä. No niin, Ylätalia. Lappiokahvola, sillä on eka liike, viimeinen sarja. Rakalla tatsilla vaan. Hyvin liikkuu. Vielä jaksaa. Pari vielä. Oi, vielä. Otetta. No niin. Ja vielä yksi. Hyvä. Yes. No niin, eli seuraava superi pullover seisten Ylätaljasta köyllä. Haetaan vaan hyvää tatsia tänne. Kerätään verta latsiin. Siinä ei tarvi älytön paino olla tässä. Tuntumaan pääasi. Vähän sitä hinkutetaan loppuun asti ja sitten kun on tää tehty, niin hypätään tuohon alataljaan. Siinä haetaan sitten, kun on latsit täynnä, niin kunnon venytystä sinne täyteen latsiin. Repivää venytystä, just näin. Siinä pystyy painoa käyttämään vielä. Tää on tän superin viimeinen kolmas sarja. No ja helvetin hyvin venyy latsi. Näin. Näin teki Arno. No niin, selään kolmas liike ja low roll. Vipun varsi sout. Tää on kunnon pidolla vaan lopussa, että edelleenkin tehdään tää reeni hyvin tarkalla tuntumalla. Ei lähdetä painoilla keulimaan. Latsi tekee töitä siellä. Ja venyy rajuusti. Tää sama minuutin palautuksella. Joka sari. No. Vielä yksi. No. No niin, tähän väliin päätettiin ottaa vähän low-roon jälkeen pull-roon. Pullover-konetta ja vähän venyttää noita pumpissa olevia latseja ennen tuota viimeistä liikettä. Varmaan joku vippuvarsisoutu otetaan sitten ylhäältä. Yläasennossa kova venytys. Sitten supistellaan mikä pystytään. Paino ei edelleenkään tarvi olla ihan älyttömästi. Kittiin vähän Tampereen poikki. Forsbergin Harri teki tässä laitteessa tälleen väärinperin, niin tehdään myös. Yrittää hyvin tuolta rintarankaa samalla. Ollaan väärinpäin vaan tuossa laitteessa perse penkkiin. Rintatuki tulee selkään ja sieltä haetaan vain jatkuvalla liikettä painetta tuonne latsiin. Todella hyvin jännittyy latsi. Tosi kohistettu hyvä liike. Varsinkin viimeisenä liikkeenä selkäreissä. Oh.
Mitä mieltä? Kyllä on käymme saanta. Hyvin käymme. No niin. Mikko pääntää päkkäät rintatuettuna tuota vinopenkkiä vasten. Sieltä vaan annetaan käsien roikku suorana paine tuonne epäkkäiden keskiossa. Lähinnä paksuutta tällä liikkeellä sinne. Se menee vaikka teepaita välissä, niin näkee selvästi. Näin, kyllä. Hyvin näyttää menevän perin silmät ristissä. Unohtu saatana palkkareita. Vaan niin täällä Wolfillahan on hyvä, kun täällä on systeemi. Saa vaan varita mitä tilaa vaan ja mitä ottaa ja saa niin valmiin juoma. Itse tilasin kossupatterin. Niin sattuu vielä olemaan samat tuotteet mitä itellä on kotona, niin mikä jotta. Ei tarvii poiketa valiosta olla. Hyvin sekoitettuna, hei. Yes. Se on kyllä hyvä, kun se sekoittaa tiedätkö hyvin. Jos sitä, vaikka se tekee tuolla pannikselle, jos sitä ei sekoita kunnolla, niin se maistuu ihan vetelle. On muuten eri juttu kuin säkkäystä juttu. Tällaiset, kun se kaikki aivan. Niin, sun pitää aina tuoda tässä. Mutta ei toikaan tuttu olla hyvä, jos ei sitä sekoita hyvin. Et jos se sekoittaa vaan näin, niin ei se Minttusukkula. Kiitos. Mä teen seuraavaksi vielä paremmin. Tuon kun punaisen maittaa. Ja kerma siihen päälle. Oh, oi oi. Lähettiin ajelemaan kotiin. Hyvä reini. Selkä on täynnä ja... Maha ei oo täynnä. Jonkun verran tuota... Nälättää, mutta tuota... Onhan meillä tässä vielä. Odotellaan vähän aikaa ja syyvään varmaan Jyväskylän tienoilla. Jaksetaanko sinne? Näistä ei saattaa olla, että vähän ennen. Mutta sitten ei toi olla kuin iltapalaa enää jäljellä, niin... No ei sitä hyvin. Tästä annetaan rasvan pallo. Juteltiin vähän tuossa Killen kanssa mukavia salilla ja siinä vähän aikaa sitten kesti ja venyi tuo lattu on lähty, niin emme olla varmaan saakeli kuin joskus yhden aikaan kotona. No eipä se mitään, yövalvojahan me on lepakkovuorolla sit sieltä. Mitä me nyt keksitään tähän saada? Mitä hiljaiseksi vettä? Jotellaan jotta. Se on tuo reenisaakin, niin se ottaa menneen jotenkin hirmu raukkeen oloa. Ei jaksa edes puhua pitää. Jaksaa tätä kameraa pitää, mutta eikö se puhua? Kerralla olisi yö yli reissu, jos vetäisi sinne. Olisi mukavaa tuosta vaan hotellihuoneen sekä sytellä. Joo, sitä vähän mietittiin, että niin saisi parikin reeniä tuolla Wolfilla vejetty. On sillä puitteet ihan niin viimeisen päälle kunnossa. Tulee vähän eri kulmista rasitusta. Kyllä se huomasi tänäänkin, kun tehtiin. Siinä oli sitä lourouta ja sitten väärinpäin sitä vipuvarsi. Koneetta ylhäältä selälle, mitä se Forsbergki sinä väänti ja Bulli tuli sitten siinä vähän neuvomaan, niin ihan hyviä tipsejä saatiin siitä. Et se on hyvä aina vähän noita muiden näkemyksiäkin kuunnella tuohon hommaan, niin sieltähän saattaa niinku löytääkin jotakin toimivaa. Tein nyt sanotaanko ei nämä tipset ainakaan, niin harakoille mennä. Jatketaan me ajelu, niin päästään riisille ja kanalle. Mikko kussee kyllä tän dieettisessä saat. Juokkaan mittaa koko ajan kusallessa. Mitähän tää nyt on kolmas kerta jo Tampereen jälkeen, vaan edes Jyväskylässä vielä. Mies vaan kusee. Mitä ei jää jäljellä.